You gotta be kidding. Et que quand on filme quelque chose, un endroit, un paysage, un groupe de gens, même si le sujet est précis. Tervehdys, hyvä elokuvaväki. Tänään luvassa fantasiamusikaali nimeltään Rocketman. Muistatteko Godzillan? Nyt meillä on leffa nimeltään Godzilla 2 King of the Monsters. Sitten lapsilla olisi tarjolla Panse ja Jymykello. Ja lopuksi elokuvataiteen visionääristä Agnes Vardasta. Elokuvassa Varda by Agnes. Aloitetaan rakettimiehellä. Feeling into. I could hear the whole tune in my head. It was all there, I could see all the notes, and I just had to get it out. It's a little bit funny, this feeling inside. What did you say your name was again? My name is. Reggie! Reginald Dwight. Reginald? That's my granddad's name. So, how does a fat boy from nowhere get to be a soul man? Gotta kill the person you were born to be in order to become the person you want to be. I'm thinking of changing my name to Elton. But that's my name. Yeah, I know. You can be the best-selling artist in America if you desire. Who's trying to do something bold? Why are you still something flashy? Can you even play the piano in those? Let him know who you are. And just don't kill yourself with drugs. So how does it feel to be a star? It's never gonna last. Let's just enjoy it while we can. I just hope you realize you're choosing a life of being alone forever. Don't you want to just sing without this ridiculous paraphernalia? People don't pay to see Reg Dwight. They pay to see Elton John. Sorry. I know. Care how much pressure I am under. Not really. I'll still be collecting my 20% long after you've killed yourself. Maybe I should have tried to be more ordinary. You were never ordinary. Rocketman on elämän suurempi fantasiamusikaali, joka kertoo sensuroimattoman ja humaanin tarinan Elton Johnin läpimurron vuosista. Elokuvat tähdittävät Taron Egerton, Jamie Bell, Richard Madden ja Bryce Dallas Howard. Hello? Is anyone there? I'm trying to reach. Vuosien 2014 Godzillaan ja 2017 Kong Pääkallosaaren jälkeen saapuu seuraava luku Warner Bros. Picturesin ja Legendary Picturesin Monster-verse elokuvamaailmassa. Godzilla King of the Monster, eeppinen toimintaseikkailu, joka laittaa Godzillaan vastustajiksi useita popkulttuurin suositumpia hirviöitä. Uusi tarina seuraa kryptoeläintieteellisen viraston sankarillisia otteita, kun sen jäsenet kohtaavat jumalattoman kokoisia hirviöitä, mukaan lukee mahtavan Godzillaan taistelemassa Mothran, Rodanin sekä pahimman vastustajansa kolmipäisen King Shigrodarin kanssa. Senators, we believe that these titans are just the tip of the iceberg.
Which of these titans are here to protect us? And which of these titans are here to threaten us? So you'd want to make Godzilla our pet? No. We would be his. You sure he's gonna be okay? They're everywhere. Battling for dominance. A rival alpha to Godzilla. You gotta be kidding. Nämä muinaiset superlajit, joita pidettiin pelkkinä myytteinä, nousevat jälleen. Ne kaikki tavoittelevat luomakunnan kruunua ja uhkaavat samalla ihmiskunnan olemassaoloa. Kevät on tullut kumpulaan. Mitäs nyt? Tulipalo! Taivahan talikynttilät! Voi ei. Jymykellot. Mutta ilman jymykelloja ei tule jymyhunajaa. Jymyhunajaa on enää 3 purkkia, joten voin käyttää sitä vain äärimmäisessä hädässä. Meidän on saatava lisää jymykelloja. Hei, Pipi, pitääkö meidän taas lähteä jollekin seikkailulle? Roistot laittavat tuulemaan. Kasimir Kettu keksii ovelan suunnitelman. Kun te varastatte karkkia ja kaikkea muuta, minä pysäytän teidät ja kaikki luulevat, että minusta on tullut kiltti. Kiltteys on ihan tyhmää! Minusta tulee kaupungin uusi sankari ja minä vien Bamsen paikan! Täältä tulee Kasimir teitä pelastamaan! Nyt jymyhunaja on loppunut. Nauttikaa seikkailusta! Ehtivätkö ystävämme takaisin ennen kuin Kasimirin suunnitelma toteutuu? Ja kuka Bamse on ilman jymyvoimiaan? On pakko yrittää. Bamse ystävineen valloittaa elokuvateatterit uudella ihanalla seikkailulla. Aiemmista elokuvista tutut ystävämme vievät katsojat seikkailuun niin maalla kuin merellä. Bamse ja jymykello elokuvassa Bamse oppii jotakin tärkeää. Olemalla oma itsensä pääsee pidemmälle kuin uskoisikaan. Se on asia, jota Kasimir Ketun olisi myös hyvä ymmärtää. J'ai fait des films très très différents dans ma vie. Et donc, il faut que je vous dise qu'est-ce que c'est qui m'a mené à faire ce travail pendant tant d'années. Voilà, c'est bon, c'est bon. Il y a 3 mots qui sont importants pour moi. Inspiration, création, partage. L'inspiration, c'est pourquoi on fait les films. Quel motif, quelle idée, quelles circonstances. Quel hasard qui fait que un désir se met en place et on travaille pour faire un film. Création, eh bien, c'est comment on fait le film. Avec quels moyens? Quelle structure? Seul, pas seul? En couleur, pas en couleur? La création est un travail. Et le 3e mot, c'est partage. Parce qu'on ne fait pas des films pour les regarder tout seul, on fait des films pour les montrer. Au fond, il faut savoir pourquoi on fait ce métier. Moteur. C'est pas le besoin de créer des images, c'est que j'ai les yeux curieux. Les gens sont au cœur de mon travail, les vrais gens. C'est ainsi que je nomme, depuis mes débuts, les gens que j'ai filmés dans les rues ou dans les campagnes. Et que quand on filme quelque chose,
un endroit, un paysage, un groupe de gens. Même si le sujet est précis, c'est ce qu'on a tourné qui indique ce qu'on veut faire. Je n'ai pas manqué l'occasion d'inventer des installations ou des dispositifs pour chaque sujet, pour chaque projet. J'aime bien rapprocher la réalité et sa représentation, mais aussi juxtaposer l'image en mouvement et l'image fixe, en vidéo et en photographie. Maaliskuussa 2019 menehtynyt Agnes Varda oli elokuvataiteen suuria visionäärejä. Vuodesta 1954 lähtien aktiivinen Varda oli ranskalaisen uuden aallon valovoimaisimpia ohjaajia ja hän jatkoi uraurtavalla linjallaan koko elämänsä ajan. Hänen tunnetumpia elokuviaan on muun muassa Kuin taivaan lintu, Sanstoi Diloi 85. Varda palkittiin kunnia-oskarilla 2018. Varda by Agnes jää hänen viimeiseksi työkseen. Se on leikkimielisesti dramatisoitu ja kiehtovaa arkistomateriaalia sisältävä testamentti, jossa yleisö pääsee kurkistamaan Vardan huiman taiteellisen matkan vaiheisiin. Kiitos kun katsoit tähän asti. Mutta nyt minun täytyy kiittää sinua, koska ohjelman loppu häämöttää. Ensi kerralla taas uudet leffat. Moi moi!